todellista. Nyt se kertoo kaikille. En kuule kerro. Toi sun kaverikin sano, että sekään ei ikinä kerro mitään salaisuuksia, joten mäkään en kerro. Se on nyt mun paras kaveri. Hei, nyt riitä poikki, mulla on matikan tunti. Okei, mut nyt tää loppuu. Hei, kiitos kun katsoit tän videon. Ei tää vielä loppu, tää jatkuu. Niin vittu jatkuu vai? En jaksanut enää näyttää mun keksinaamaa. Kaikki vaan nauraa sille. Joten aika hauska. Mulla on matikan tunti. Nyt tää loppuu. Noniin, nyt te saitte turpiin, jos ette oo enää hiljaa.